No niin, vihdoin se päivä on koittanut. Täällä boksissa on GBD Win 4 2025 Edition, 2 teraa tallennustilaa, 32 gigaa muistia, aika mehevä paketti. Pidemmittä puheitta, kurkataan vähän mitä sieltä tuli. Jes, eli tällainen kantolaukku, hyvin pieni, kivasti tolleen tilaa tuolla. Laturiin tällainen adapteri ja itse laatikko. Wow, ihan crazy. Siis huhhuh. Tää on niin pieni. Actions speak louder than words. Nice. Olen kyllä ihan täysin samaa mieltä. Huhhuh, nätti verme kyllä. Laturi USB-C to USB-A, tällainen adapteri. Ja sieltä löytyi semmoset, eli tällainen USB-C kaapeli, aikamoinen. Tässä on niinku pituutta, tää tuntuu jämäkältä. Rannenauha saa laitteeseen kiinni, että jos meinaa lipsahtaa, niin onpahan sitten siinä varalta. Ja tosiaan tää brikki on tällainen UK päädylläkö toi nyt sitten on, jonka takia tää adapteri sitten tulee näin. Aika pitkäksi muuttuu. Ohjekirjat, niitä me ei edes katota. Joten sitten itse laitteeseen. Niin tän näköinen verme kyseessä. Eli verme nyt on bootannut ja tässä on niinku hiiri, niin hiirellä pystyy sitten valitsemaan ja otetaan nyt englanti äkkiä sieltä. Tää on näköjään painettava tää hiiri. Tää on aika kiva. Joo, näppäimistöasettelu kokeillaan nyt mennä jenkkinäppiksellä. Äätä ja öötä tässä nyt ei oo, mikä on vähän harmillista, mutta ei nyt mikään maailmaa kaatavia asia. Laitetaanhan tässä Wi-Fi. Mikähän tässä on ollut ajatuksena nyt sitten, että kun Wi-Fi on pois päältä ja ei niinku pysty, niin painetaan ei ole muuta vaihtoehtoa. Joo, tässä kun tää käynnistyy, niin voidaan vähän käydä näitä näppäimiä läpi, eli täältä ylhäältä löytyy L1, L2, R1, R2. Takaa löytyy tällaiset gripin alla olevat painikkeet. Nämä voi konfiguroida miten haluaa. Ylhäältä löytyy USB-C 3.5, plus miinus volume, virtanappula ja sitten alapuolelta löytyy USB-C muistikortin lukija. Tästä voi vaihtaa, että onko tää niinku hiiri vai peliohjain moodissa. Ja täällä oikealla puolella sitten on vielä reset-nappula ja selecti, startti ja ilmeisesti jonkinnäköinen Xbox-menunäppäin. Sormenjälkitunnistin, hiiri ja sitten D-padit, stickit ja sitten AX, B tai oikeastaan 3, 4, X ja ympyrä on niinku ehkä joidenkin mielestä se oikea tapa ilmaista asiaa. Luodaan tässä nyt nopea käyttäjä. Ai, mitähän tässä nyt sitten kävi? Selkeästi meni juntturaan ton on-screen-näppäimistön takia. Ei hyvä. Joo, selkeitä ongelmia havaittavissa. Yritin luoda käyttäjätunnusta ja siihen kirjoitella salasanaa, niin nyt tää verme ei niinku jäätynyt, mutta en pysty tekemään mitään. Selkeästi tää reagoi hiireen kosketuksiin, mutta ei klikkeihin. En mä keksi muuta kuin käynnistää uudelleen. Joo, niin ne speksit jäi vähän vajaavaiseksi, eli tässä on AMD uusinta uutta AI 9370HX ja 32 gigaa muistia, 2 teraa tallennustilaa ja tosiaan se prosessori on 12 core prosessori, missä on 4 tehokasta korea ja 8 muuta korea on sitten vähän miedompaa eikä kellotu ihan täysillä. Eli tästä nyt puhtia pitäisi löytyä sellaisen 9900K prosessorin verran, mikä on aika kova. No niin, päästiin itse Windowsiin, jos toinen kerta toden sanois. Englanti, kiitos. No niin, nyt päästiin työpöydälle ja
Jotenkin ajattelin kameroista, että ei tästä niinku näytöstä näe mitään, mutta tää on sen verran ylöskaalattu, että ihan hyvältä vaikuttaa näin. Jes, mutta tää nyt oli tällainen pikainen katsaus tähän Vermeeseen ja tästä ehdottomasti tulee lisää videota. Mä asentelen tähän vähän pelejä ja muutenkin tuossa maanantaina tulee Oculink-boksi, niin pystytään laittamaan toi eGPU ja vertailemaan vähän, että miten tämä toimii työpöytäkäytössä ja pystyisikö tällainen olemaan sulle kokopäiväinen tietokone, joka-arkinen Verme, mitä sä voit kanniskella mukana ja pelata. Muista tilaa kanava ja paina peukkuu ylös. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi!